Hei, olen Koskelan Sari Etelä-Pohjanmaan yrittäjistä. Toimin siellä omistajanvaihdossa asiantuntijana. Hei, olen Tuomas Tukeva, yrittäjä koneita.comista. Olen jo usean vuoden ajan neuvonut yrittäjiä yrityksen myynnissä. Usein törmään tilanteeseen, jossa omistajanvaihdos on aloitettu liian myöhään. Ongelmana on liiketoiminnan hiipuminen, kiire kaupan kohteen myyntikunnostamisessa ja ostajan etsimisessä menee vain aikaa. Kyllä näin on. Olen samaa mieltä, koska itse ostin oman yritykseni vuonna 2012 ja kokonaisuutena siihen prosessiin meni noin 5 vuotta. Ostajana kiinnitin erityisesti huomiota siihen, että liiketoiminta on minulle ymmärrettävää, siinä on kansainvälistymismahdollisuuksia ja se, että yritys toimii terveellä pohjalla ja on taloudellisesti kannattava. En ollut ostamassa yrityksen hienoa historiaa, vaan tutkin erityisesti mahdollisuuksia, mitä sillä yrityksellä voi tehdä tulevaisuudessa. Pienenkin yrityksen omistajanvaihdoksessa on monta eri vaihetta, ja se kaikki vie aikaa. Jokainen omistajanvaihdos on yksilöllinen, mutta parempi valmistautuminen johtaa mieluisampaan lopputulokseen. Joten varas siis riittävästi aikaa. Totta, se kannattaa.